Loistavaa päivää, rakkaat katsojat. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään täällä on 2 Suomen kovin futistietäjää. Ainakin luulee olevansa. Todellakin. Eli mauttomankaan ollaan täällä pelaamassa semmoista peliä kuin älypäät. 2 älypäät täällä. Niin väläyttämässä niiden urheilutietämystä ja futistietämystä nimenomaan tänään. Eli tosiaan älypääs on tämmönen jalkapallovisa, mikä tarjoaa jalkapallon rakkaille ystäville kaikki kysymyksiä. Ja sitten me mennään koittaa, että miten me osataan, miten me tiedetään näitä kyssäreitä, mitä täältä tulee. Ja toivottavasti päästään päätyyn asti. Ainakin odotukset on tosi kovat. Koska me luullaan ainakin, että me tiedetään kaikista kaikki. Me tiedetään kaikista kaikki. Jep, varsinkin futikseen liittyvistä jutuista. Laittakaa tässä vaiheessa peukut pystyyn, jos te tykkäätte tämmöistä vähän erilaisista videoista. Ja haluatte samantapaisia videoita jatkos, missä me pädetään meidän urheilutietämyksellä. Lähdetään katsoa näitä kyssäreitä. Jes, eka kysymys. Mikä oli Etelä-Afrikassa pelattujen jalkapallon MM-kisojen avausottelu? Mä muistan, se oli Etelä-Afrikka, Meksiko, Chabalala. Joo, koska tykitti sen uskomattoman maalin. Todellakin. Kyllä mun mielestä kans. Painetaan sitä. Joo. Jes, oikein oli. Futistietäjät. No niin, mikä joukkue pelaa kotiottelussa Old Traffordilla? Jos tätä ei tiedä, niin sitten ei voi sanoa kuin futistietäjä. No niin, ja siitä Manchester United. Hei, mä olisin vastannut Sunderland. Sunderland, Joo. Etunimi. Mikä oli ex-jalkapalloilija Maradonan etunimi? Kyllä se oli Diego Maradona. Mennään sillä. Jes, 3 oikein. Miten Italia pääsi välierävaiheesta jalkapallon EM-finaaliin vuonna 68? Olisiko kolikoheitolla ollut? Ihan pokkaa kolikoheitolla. Jes, oli vielä. Jotenkin Tietäjä. Ei ole edes veikkaus. Todellakin, varmalla tiedolla mennään. Kenet FIFA valitsi maailman parhaaksi naisjalkapalloilijaksi vuosina 2006-2010? Marta. Kyllä jotenkin semmonen muistikuva. Kyllä. Eli 5 kyssäriä nyt oikein. Kuka oli Espanjan kapteeni jalkapallo EM-kisoissa 2008? Eiks Casillas tai Puyol, nyt on kyllä paha. Oisko se ollut Casillas? Eiks Casillas ole aina ollut? Kun se on pelannut siellä majus. Kyllä se... Tai en tiedä. Puyolkin on kyllä niin esimerkkinä kaveri, että se voisi olla. Mut ei jaksais käyttää tässä vaiheessa. Täällä on tosiaan 3... Ketä? Loppuajasta aika. Mennään Casillas'en. Yes. Mut joo, tosiaan 3 oljenkortta on tossa käytettäviin. Ei jaksa käyttää näissä alkukysymyksissä vielä niitä. Lempinimi. Mikä seuraavaksi jalkapallossa? Ota vihje. Kaikki kuuluvat. Joo. Kiitos. Jouduttiin käyttää ensimmäinen. Todellakin. Kuka kantoi Alankomaiden jalkapallon maajoukkueiden kapteeninauhaa MM-kisoissa 2010? Olisiko Van der Wiel? Joo, tai Dirk Kuyt, en tiedä. Kyllä itse asiassa tää on paha. Mitä paikkaa Van der Wiel pelasi? Joo, ai niin, tää oli tää kaveri. Tää oli tää laitapakki. Vitsi. Okei, pelataan uudestaan. Joo. Otetaan toinen yritys. Todellakin, De Gea. Somaalivahti Manchester Unitedissa. Seuraava kaveri. Mikä on ex-jalkapalloilija Maradona etunimi? Hei, täällä tulee sama kyssä. Hei, älykää nyt, come on. Eri kyssäreet. Kuka oli Liverpoolin kapteeni vuonna 11-12? Gerrard. Steven G. Kyllä pakko olla. Mikä joukkue kilpaili kiivaasti Di Stefanossa Real Madridin kanssa 1950-luvulla? Di Stefanosta. Di Stefanosta, joo kyllä. Sori meikäläisen lausuminen. Oiskohan. Mikä hemmetti toi turnaus on? Barsa. Joo, kyllä. Hyvä. Tietäjät. Joo. Mikä on Franz Beckenbauerin lempinimi? Ai vitsi, se on kyllä aika kuningas jätkä, mut en tiedä. Ei hemmetti. Vihja. Keisari. Mennään keisarilla, yes. Mennään keisarilla. Kiitos. Minkä lempinimen Jair Jinho sai Meksikon kisoissa? Mulla ei mitään hajuketta tää jäbääs on. Joo, ei todellakaan, mutta toi pyörämyrsky ainakin kuulostaa hauskalta. Mennäänkö sille? Pyörämyrsky, oikein. Mitä hemmetti? Mikä oli Zidanen hinta hänen siirryttyä Juventuksesta Real Madridiin? 23 milliä. Tää oli joku aivopiaru. Äijä sano sen niin varmasti vielä. Äijä oli jo 23 milliä. Ei ennen ollut mitään noit hullui siirtosummiin. Mä kelasin, että toi 23kin oli siihen aikaan jo aika iso summa, mutta ei näköjään toa. Nyt me mennään päätään asti. Kultainen sukupolvi tulee Portugalista. Kattokaa, nyt me mennään oikeesti. Kuka seuraavista teki 10 maalia jalkapallon mestarien liigassa? Cristiano Ronaldo.
Mä voin vastaa, ei voi lukea. Minkä maalainen jalkapalloilija? Brasilialla. Okei. Mikä maa voitti pronssia jalkapallo naisten MM-kisoissa 2011? Ruotsi. Vitsi. Nyt kyllä tuli stoppi tähän speedrunille. Ruotsi. Onko sun semmonen kutina? Hyvä. Tuo oli hyvä tieto. Minkä maalainen jalkapalloilija on Aaron Mokoena? Mulla on mitään hajua, onks sul? Mokoena. Etelä-afrikkalainen tai algerialainen sana? Jep, jompikumpi se on. Mennäänkö? Poista 2. No. Etelä-Afrikka. Kiitos. Etelä-afrikkalainen oli niin outo nimi. Minkä jalkapallotapahtuman maskotit olivat Slavek ja Slavko? No Venas. 2010 ei. Missä 14 pelattiin? Pelattiin tuolla hitto. Missä ne mun pelattiin? Se oli Argentiina, Saksa. Mut oliks jossain Tsekkoslovakia jossain täällä? Missä 2012 pelattiin? Mitä hittoa? Miten voi nyt olla näin monen blackout? Kiitos. Vuonna 2012. Jep. Missä seuraajoukkueessa? Alessandro Del Piero. Juventus. 8. kysymys. Minkä ikäisenä Francesco Totti pelasi ensimmäisen serian jalkapalloottelun? Ei, hitos ollut. 16. 16 kesäsen. Aika kova. Mä Se oli hemmetin kova. Kuka seuraavista pelasi Wigan Athleticissa 2007-2008? Ota vihje. Emil Heski. Munkin mielestä. Mennään Heskille. Emil Heski, okei, 10. kyssäri. Kuka tuhri pelitilanne rankkarin jalkapallomestarien liigan loppuottelussa 2012? Robben. Oliko se Robben? Taisi olla Arjen Robben. Kyllä. Yes. 10. 11. kysymys. Nyt mennään päätyä asti kokonaan. Kisapallo. 2002. Ohita. Okei. Fever Nova. Nova. Mikä maa sijoittui toiseksi jalkapallon MM-lopputurnauksessa Etelä-Afrikassa? Ketä se oli finaalissa? Venäjän jalkapallon MM-turnauksessa. Minä vuonna se oli? Saksa Brassi, 2012. 2012 oli MM. Eikö? 2010. Kenet Espanja voitti finaalissa? Alankomaat. Joo, Alankomaat. Se tuli paha blackout. Niin tuli. Jalkapallomaajoukkueen lempinimi. Senegalin Sudet Sale. Joo. Terangan leijonat. Okei. Takapihojen futarit. Takapihojen futarisale riittää meille. Todellakin. Se riittää meille. Me ollaan siitä ylpeitä. Jos tykkäsit, pistä peukut pystyy. Me tehdään ehkä toinenkin tällainen vastaavanlainen. Mun mielestä tuolla oli ehkä joku La Liga-painotteinen futistietovisa kans älypäällä. Pitää etsiä se sieltä, jos oli. Voitais pelata sitä sitten. Mut hei, heittäkää kommentteihin ehdotuksia, että mitä te haluaisitte nähdä, että mihin kysymyksiin me vastaillaan, mihin aihealueisiin te haluaisitte nähdä meidän huikeita vastauksia. Kiitti kun katsoit videon, muista että tykkäsit tosiaan ja tilata kanava tosta alhaalta. 12 meni just rikki, kiitos siitä älyttömän paljon, te ootte ihan huikeita. Mut hei, ei mitään, nähdään ensi videon parissa. Se oli Luse ja Mauton. Moro! Peace.